Tervetuloa kaikille pari, Sora25, ja tänään alkaa vihdoin season 2 meidän F122 My Team Career Modessa. Jos olette odottanut tätä, pistäkää videolle tykkästä, tilatkaa kanavaa, jotta ette missä tätä season 2. 22 kilpailua, uusi auto, uusi tallikaveri, uusi kuljettaja parissa tallissa, ja eiköhän lähetä suoraan Bahrainiin. Elikkä jos ette ole nähnyt pre-season-videoita, kannattaa käydä se katsomassa, nimittäin nyt tulee spoilereita. Elikkä siis uusia talli kuljettajan vaihdoksia oli se, että Mick Schumacher meidän tallille, meidän entinen tallikaveri Theo Pourchaire Haasille ja uutena, kokonaan uutena kuljettajana Dan Tictum Verstappenin tallikaveriksi. Tuo on todella mielenkiintoinen siirto, että Dan Tictum, joka oli aikaisemmin Williamsin akatemian kuljettaja, mutta sitten sai potkut sieltä ja nyt siirtyi tässä meidän kaderissa Red Bullille, niin tekee tästä kaudesta mielenkiintoisen ja pääseekö jopa Red Bull sen avulla jopa haastamaan taas Ferraria mestaruudesta. Mutta kuten nähdään, niin Progress History, me ollaan saatu vähän Williamsia kiinni ja nyt pitää meidän keskittyä noihin päivityksiin, että me saataisikin se kiinni, koska me ollaan edelleen huonoin talli, joka on vähän harmi juttu, mutta McLaren on ohittanut Red Bullin ja Ferrari on ohittanut jälleen kerran Mercedes, joten erittäin mielenkiinnolla lähdetään tähän ensimmäiseen tai toiseen kauteen, että otetaan teidät sitten jälleen kerran, niin kun, kuten aina ollaan totuttu, niin aikajoissa mukaan. Okei, vapaa-harjoitukset on nyt ajettu ja nähdään, että Schumacherkin hommas meille pisteitä. Koska meillä oli viime kautena vähän se ongelma, että Piastri ja Porsche ei hommannut meille ollenkaan noita resource pointsia. Ja nyt Schumacher hommas meille on niin päälle 350. Niin tuo on todella tärkeä. Ja nyt tuosta vapaasta harjoituksesta kyllä sanoa sen, että niin kuin, jotenkin todella vaikealta tuntuu tämä auto ajaminen. Mä oon vaihtanut tälle kaudelle setupin, mutta silti jotenkin todella raskalta tuntui toi niin kuin autolla ajaminen, että niin kuin, voiko sanoa sitä, että mä en ole nyt vaan 2 päivään pelannut formulaa, koska mä oon editoinut teille vaan edellisiä jaksoja, vai onko se oikeasti tuo auto vaan vähän niin kuin mennyt huonompaan suuntaan. Odotellaan vähän, pystytäänkö me tehdä mikään päivitys. Me pystytään tekemään, tehdään ihmeessä näitä päivityksiä tänne, koska kaikki on nyt tervetulleita. Musta tuntuu, että nyt on hyvä aika lähteä meidän kauden ensimmäisiin aika-ajoihin. Mutta siinä näette meidän uuden kypärän. Kertokaa, mitä mieltä olette kommenteissa meidän uudesta kypärästä. Ja varsinkin, mitä mieltä olette meidän uudesta autosta, minkä jo näytin pre-season videossa teille. Mutta setupi kuntoon, bensaa niin vähän kuin olla ja voi. Ja lähdetään meidän ensimmäiselle aika-ajokierrokselle. Katsotaan nyt vielä aika-ajoissa, miltä tämä meidän uusi auto tuntuu. Näette tässä meidän uuden liveri, eli tältä se näyttää. Mä oon itse tykkään tosi paljon tästä. Vähän toi pääsponsori, kun ei näy, niin se on vähän harmi, mutta muutenhan tää visuaalisesti on todella hieno näköinen auto. Mut sitten meidän ensimmäinen kierros meidän uudella autolla lähtee tästä nyt käyntiin. Katsotaan, päästäänkö Q2:een. Se on ainakin tavoitteena, mutta ja mitä myös innolla otan todella paljon, niin miten Schumacher pärjää tällä autolla. Haasillahan se otti hyvin pisteitä, mutta meidän auto ei nyt ihan haasiveroinen vielä tässä ole, niin toivottavasti se Schumacher kuitenkin pystyisi vaan ylisuoriutumaan, onko se nyt se oikea termi tähän. Vähän käännyttiin liian aikaisin nyt, mutta vitos vaihtella kaasupohjaan ja nytten mukavasti nämä mutkat, vikat mutkat ja katsotaan, mihin meidän aika tulee riittämään ensimmäiseltä kierrokselta. Meillä on vielä lähtee tässäkin pikkusen irti, mutta Hamilton laittoi 27.3. Se on kyllä aika kova. Se on muuten todella kova ekaksi kierrokseksi Hamiltonilta. Meidän aika tulee riittämään 0.8 jäähän Russellista. Meillä kyllä oli paljon kehitettävää tuossa kierroksessa, todella monta virhettä tuli, mutta okei, Leclerc on jälleen kerran hetkellisellä pallolla. Tictum tossa jäänyt Verstappenista aika paljon. Okei, me ollaan jääty jopa. Okei, meillä on ollut todella heikko kierros. Meidän takana on vaan Stroll ja Ocon. Schumacher on meitä yli sekunnin nopeampia. No, nytten kierros, missä mä en puhu ollenkaan, ja katsotaan, mihin se riittää. Kyllä se puhuminen vaikuttaa kierrokseen tosi paljon, että nytkin 70 parannetaan
mihin se riittää meillä. Ollaanko me Q2:ssa? Voisiko olla niin, että päästäisiin Q2:een? Ei päästä. Sija 18 kauden ensimmäisessä aikaajossa. No, kun miettii, niin meidän autohan on edelleen huonoin noissa pisteissä. Niin sinänsä en niinku edes pidä kauhean niinku outona asiana, mutta se, että Schumacher on sijalla 11, on ihan jotain omia lukemia. Schumacher sijalla 11, me ollaan Williamsia, Albonia, niin kuin kymppä hitaampia. Mutta että Schumacher sijalle 11 on tosi hyvä. 70 on Schumacher meitä nopeampi, joten voi olla oikeasti, että Schumacher on tämän kauden ykköskuljettaja. Mutta tästä on hyvä jatkaa kilpailuihin ja katsotaan, mihin Schumacher sitten loppujen lopuksi sijoittuu. Of rumor and speculation all come to an end today as we return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season. Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. We go racing today around the 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit with 15 corners and two good passing opportunities into turns one and four. Keep an eye out for drivers locking the front left tire into the tricky braking zone of turn 10. It's time to take a look at our starting grid for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. And Lewis Hamilton completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Russell, Sainz, Lando Norris, and Verstappen. Ricardo, Bottas, Fernando Alonso, and Sebastian Vettel. Stroll, Tictum, Pierre Gasly, and Joe. Mick Schumacher, Albon, The Flying Finn, and Esteban Ocon. Teo Pourchaire, Magnussen, Tsunoda, and Nicholas Latifi. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Okei, Schumacher ottanut ison sisääntulon tähän talliin. Joo, sija 15, mutta onhan se nyt paljon parempi. Ei se paljon parempi ole, mutta on se parempi kuin mitä me oltiin. Eli Schumacher voitti meidät ensimmäisessä aikaajossa, joten erittäin mielenkiintoinen kilpailu tässä saa sitten käyntiin. Okei, sen mä tiedän, että lähtöjen osalta meidän on jatkettava siihen, mihin viime kaudella jäätiin, että saatiin niitä hyviä lähtöjä. Nyt meillä on renkaat todella hyvässä lämmössä. Schumacherilla vähän eri strategia kuin meillä. Me lähdetään softeilla, Schumacher lähtee mediumeilla, joten me tullaan käymään eka varikolla, mutta Schumacher tulee sitten myöhemmin. Täydellinen parkkeeraus tähän. Ja meidän pitäisi saada kyllä ainakin parempi startti kuin Schumacher. Meillä on enemmän pitoa näissä renkaissa, joten erittäin mielenkiintoinen kisa tästä jälleen kerran tullaan saamaan. Startti on nyt ihan juuri tapahtumassa. Meidän startti on hyvä. On loistava. On erittäin loistava. Mitä ihmet. Okei, täällä on tosi moni on mediumeilla, mutta se vaikuttaa tuohon heidän starttiin. Meidän pitää kyllä nyt tehdä vähän pussin tähän startissa, kun jouduttaa jarruttamaan niin paljon. Siinä on Bottas Tictumin kanssa taistelemassa. Mikä startti? Miten tämä AI:n suoranopeus tällä kaudella? Onhan se taas aika hyvä. Mut vähän otetaan osumaan siinä. Taittiinko osua Bottaksen siipeen, mutta ei pyörähetty onneksi. Selviydyttiin siitä. No, meillä on nyt rengasetu jonkin aikaa ja katsotaan, mihin tää sitten. Onko tää sitä, että meidän vaan aikaajovauhti on huono ja kisavauhti on sitten hyvä, mutta katsotaan nyt vielä suorilla, miten tää ERS tai niin kuin suoranopeusero on näitä AI:ta vastaan tällä kaudella. Pitää myös muistaa se, että mehän ollaan edelleen huonoin talli. Niin kuin, ei isolla marginaalilla, mutta kuitenkin sillä, että sen huomaa sen eron. Niin sen takia voi vielä menetykset tässä kisassa olla mahdolliset, mutta katsotaan miten tässä käy. Alonso lähtee haastamaan meitä. Ei käytetä liikaa ERS:ää. Ensimmäinen tyyppi menee varikolle. Se on jompikumpi Aston Martineista. Taitaa olla Lance Stroll. Me lähdetään haastamaan vielä Alonsoa tähän mutkaan, koska meillä löytyy sitä pitoa vielä, niin meidän pitää ottaa kaikki hyöty irti tästä. Meinataan vähän pyörähtää, mutta ei onneksi kuitenkaan niin käy. ERS-avulla päästään haastamaan. Ollaan rinnalla. Jarrutetaan myöhemmin. Upea ohitus. Jos se nyt ohitus vielä onnistuu tässä. Okei, onnistuu se. Alonso takana sitten Dan Tictum. Uusi Red Bullin kuljettaja.
erittäin mielenkiintoinen siirto siellä. Keltainen lippu, ensimmäinen semmonen. Leclerc on pyörähtänyt, oho. Semmoinen startti sitten, ja virtuaalinen turvautu tämän Leclercin pyöräyksen takia. Tää on hyvä aika meille latella ERS taas pikkusen. Schumacher on niinku siellä 20. Vähän kyllä on se pettymys, mutta kyllä mä uskon, että Schumacher pystyy vielä nousemaan. Schumacherillahan onkin damagea. Todella valitettava asia tähän kilpailuun. Nyt tarvittaisi kyllä nähdä turva-auto. Turva-auto auttaisi vielä Schumacheria tässä kilpailussa. Kyllä ainakin se, että me ollaan opittu noin lähöt, niin auttaa meitä niin kuin kilpailussa, kilpailustarteissa. Et erittäin tärkeä on tuo homma. Nyt ei saatais vaan menettää tuota DRS sitten Bottasta vastaan. Ja mieluiten sille, että Alonso ei saa meistä DRS. Saako Bottas DRS? Meille muuten nopein kierros, oho! Nonni, onkohan muuten ensimmäinen nopein kierros meille tässä sarjassa? En tiedä, mutta kyllä tää softi näyttää, että se on tässä vaiheessa ainakin hyvä valinta. Kuten muistan, niin meillä on eri strategiat kuin muilla, niin saa nähdä, miten se tulee vaikuttamaan kilpailun etenemiseen, että me tullaan hakemaan hardit sitten aikaisemmin kuin nämä muut. Edelleen se on tuo suoranopeus, mikä vaikuttaa tosi paljon. Niin kuin me menetetään todella paljon suorilla tuota vauhtia Bottasta vastaan, että niin kuin niillä on parempi moottori kuin meillä ja näin, mutta silti ei sen pitäisi olla noin iso tuo ero. Renaultillahan ei ole parempi moottori kuin meillä, eli siis Alpinella, niin saatiin ainakin jälleen kerran nopein kierros, meidän oma henkilökohtainen nopein. Bottas ei saa enää tota Ricciardosta DRS, joten se auttaa meitä pikkusen. Mutta kato, niin meillä taas tulee se hetki, että meillä vaan loppuu ERS, että me ei saa siitä sitä hyötyä. Jälleen kerran keltainen lippu. Siellä takana on jotain nyt tapahtunut. Siellä on Ocon. Varmaan on mennyt vähän pitkäksi. Täälläkin keltainen lippu. Mitä nyt tapahtuu? Nyt kyllä tapahtuu paljon asioita. No se keltainen lippu oli vähän nopeampi. Varmaan siellä vähän damaakki oli sitten autossa tai jotain, mutta erittäin paljon nyt tapahtuu. Schumacher ajaa edelleen viimeisenä tuolla Strollia vastaan. Ainakin yrittää saa Strollia kiinni. Russellille nopein kierros. Okei, meillä alkaa jo vähän pito loppumaan näistä renkaista. Paljon nää on kulunut. Kattokaa nyt, miten paljon luisuu. Okei, onhan nää jo 30%. Se on, Bahrainissa on kyllä tosi paljon. Nyt alkaa nämä mediumin äijät sitten ottamaan sitä eroa. Viimehän vuonna Bahrain meillä oli muutenkin todella heikko kisa kokonaisuudessa, että pyörähys peres ulos kilpailusta ja mitä kaikkea muuta, speeding pit lanea tuli ja siellä tapahtui vaikka mitä, mutta tää on nyt kakkossiison, niin nyt meillä on pienet mahdollisuudet taistella pisteistä, että niinku sehän on niinku varma juttu. Me viime kauden lopussa taisteltiin jo, ei niinku joka kisassa pisteistä, mutta tietyissä kisoissa. Niin nyt se alkaa lähestymään sitä, että meidän pitää jo ruveta taistella melkein joka kisassa pisteistä. Nyt tulee Gasly helposti meidän ohi. No, me saadaan DRS nyt seuraavaan mutkaan sitten. Gaslykin menee varikolle. Nyt vaan ei speeding in pit lane, niin pärjätään hyvin. No niin, ei tullut. Hyvä stoppi meiltä. Toivotaan hyvää stoppia. Katsotaan mihin meidän tiimi pystyy. Onko ne parantanut viime kaudesta? Tsunodalla itse asiassa 5 sekuntia rangaistusta tuolla. Mistäkään se on sen saanut? Meillä on ongelmia. Voi jumakauta. Pääsee Gasly ja pääsee Purser meidän edelle. Tää on muuten mielenkiintoista. Päästään taistelle Purserta vastaan, mutta tällä kertaa ei taistella sitä, että se on meidän pinkissä autossa, vaan nyt se on tällä kertaa Haasin autossa. Okei, nyt on saanut renkaat jo vähän lämpöä, niin katsotaan mihin tällä päästään. Latifi varikolla. Ei kyllä pitäisi päästä meidän edelle. Eikä pääsekään. Pysytään Latifi edellä. Se on niin kuin jo voitto. Mutta Gasly pääsee nyt meitä isosti karkuun.
ei niinku Gasly vastaan meillä ei kyllä enää mitään maalia. Katsotaan miten pitkään pystytään taistelemaan Purssetakin vastaan, ennen kuin se sitten pääsee karkuun meitä. Viime kaudella ei kyllä oltaisi näin nähty, mutta Haasilla nyt taas, kun sattuu olemaan meitä parempi auto, niin kyllä Porsche sillä pystyy sitten näyttämään, miten sitä ajetaan sitä kilpailua. Niin kuin nyt alkaa ottamaan tuo Albonkin meitä kiinni. Tässä suoravauhtijutussa ei niinku oikeasti ole mitään järkeä. Et niinku, oikeasti, onko tässä pelissä mitään rataa, missä oikeasti suoranopeudella on oikeasti kahemmin väliä? Tai semmoista, niinku, missä voisi oikeasti pärjätä aita vastaan sen takia, että koska ei ole niin paljon niitä suoria. Mulle ei tule ekana mieleen, koska niinku Saudi-Arabia, mikä seuraavana on, niin sielläkin taas voidaan kyllä varmaan taistella aika kova, että pystytään pysymään näiden mukana. Tsunoda varikolla. Pakko kyllä katsoa, mistä Tsunoda on 5 sekuntia saanut. Ignoring yellow flag. Noniin, no siinähän se nopeasti tuli syy, mistä ne on tullut. Ne menee varikolla häneltä sitten pois siellä, joten päästään nyt sitten Alboniin vastaan taistelemaan. Kattokaa tätä suoranopeuseroa mulle ja Albonilla. Nyt on Magnussen meidän edessä kylmillä renkailla, joten katsotaan, päästäkö haastamaan Magnussenia vai kuinka nopeasti sillä sitten renkaat lämpenee tässä. Okei, me päästään nyt Gan Yu Zhongin edelle. Hän tuli just varikolta. Ei ihan päässyt Albonin eteen, se olisi nimittäin ollut tosi kova juttu. Olisi saanut Albon vähän hidastettu. Oltaisiin saatu Albonia vähän hidastettu, mutta ei ainakaan tällä kertaa. Viimeinen DRS, mitä saadaan Magnussenista, koska nyt tulee Albonkin meidän ohi. Ei tässä suoranopeudessa ole mitään järkeä. Minkä takia Zhu on taas varikolla? Ottiko ne sitten yhteen Albonin kanssa sen verran paljon vai mitä, mutta en tiedä, mutta Zhu menee uudestaan varikolle ja hänen kilpailunsa on myös pilalla sitten ton mahdollisen kontaktin takia. Ja mä haluan kysyä teiltä, että niin kun, onko teilläkin samoja ongelmia, että toi AI on vaan liian nopea suoralla? Että niin kun, onko teillä? Kertokaa kommenteissa. Ja että jos on, niin millä AIlla te pelaatte? Että riippuuko se myös AIista, miten kovia ne on? Albon pääsee meitä koko ajan karkuun. Meillä ei ole niin kuin mitään mahdollisuuksia taistella sitä vastaan. Seuraavana meillä sitten takana on Esteban Ocon. Ei mene varmaan, kun tämän kierroksen lopussa niin tulee ohi. Se on mun veikkaus. Katsotaan, meneekö oikein. Mutta niin kuin Mersut ylivoimassa johossa tällä hetkellä. En tiedä, olisivatko, jos Leclerc ei olisi pyörähtänyt tässä kilpailun alussa. Mutta Sainz on kolmantena. Sitten tulee McLaren ja Mercedes. En tiedä yhtä, miten Dan Ticton pärjää. Purser on siellä 13 ainakin, ja itse asiassa Dan Ticton on siellä 12, joten meidän F2-kuljettajat niin aika heikoilla sijoituksilla, no toinen on vielä Red Bullilla, niin varsinkin se on heikko, että ei ole pistesijoilla, mutta kyllä muuten sillä statsit on aika heikkoja tässä vaiheessa. Ja todella oikeasti se oli iso yllätys, että Red Bull otti Dan Ticktonin heidän talliin, niin kuin todella iso yllätys. Nyt se sitten tapahtui. Ocon tuli meidän ohi. Ei niinku meillä mitään mahdollisuuksia lähteä haastamaan edes. Me saadaan ehkä vielä tämän kierroksen aikana DRS häneltä, mutta eipä me sillä tehdä mitään, kun se pääsee heti karkuun senkin avulla. Mun tavoitteena on saada tää kausi myös ajettua tässä ennen kuin koulut alkaa, joten daily uploadit jatkuu vielä pitkään, mutta katsotaan nyt pystytään kuitenkaan tavoitteessa. Okei, Albonilla on pieniä teknisiä ongelmia autossaan. Saa nähdä, tuoko se sammuisko Albonilla vaikka, tai hyytyisikö Albonilla auto, ja saata siitä ehkä mahdollisesti vielä turva-auto. Se voisi pelastaa, me voitaisiin hakea vielä softit alle ja lähteä haastamaan, mutta muuten musta tuntuu, että tää kilpailu kyllä tulee olemaan tää sijaan 17. Latifi ei saa meitä kiinni kauheemmin tuolla takana, joten sekin auttaa meitä pikkusen. Hei, keltainen lippu! Se ei ole Latifi! Se ei ole Latifi, mutta se on. Siellä on Aston Martin ajanut pitkäksi vai onko keskeyttäminen? Edellisellä keltainen lippu on. Minkä takia se keltainen lippu on? Onko siellä keskeyttämässä joku? Sebastian Vettel on ulkoinen kilpailusta. Vettel on ulkoinen kilpailusta. Nyt. Nyt turva-auto. Ei taida tulla. Mut
heikko aloitus Vettelille tähän kauteen. Viime kausi loppu DNF, ja nyt se alkaa DNF, joten erittäin valitettava asia Vettelin kannalta, mutta me noustaan yksi sijoitus, ollaan siellä 16, ja kysytään nopein, missä Schumacher menee? Okei, Schumacher taitaa olla viimeisenä tällä hetkellä. No okei, no, eka kisa voi antaa anteeksi, sille tuli damage jostain, en tiedä mistä, mutta sen takia hänen ensimmäinen kisa meidän autolla ei ole ollut kauhean hyvä. Aikajot oli todella hyvät, mutta kilpailu on sitten ollut ihan jotain muuta. Ja Albon me ollaan saatu kiinni melkein. Hänellähän on teknisiä ongelmia, joten ei todennäköisesti oltaisi nopeampia Albonia, mutta tekniset ongelmat auttaa meitä tällä hetkellä. Nyt ollaan ainakin Albonia todella lähellä. Ei sillä, että niinku sillä mitään siistiä olisi, mutta meillä nyt vähän epäonnistuu tää mutka. Menee pitkäksi kanttarin päältä, mutta seuraavalla suoralla sitten yritetään lähteä haastamaan. Ja eipä tarvii lähteä sille haastamaan, kun Albon kerkeä tehdä jarrutusvirheen tohon mutkaan. Noustaan siitä jälleen kerran yksi sijoitus, siellä 15 ollaan. Ja viimeinen kierros meidän kauden ensimmäisestä kilpailusta Bahrainissa on lähtenyt käyntiin. Ja katsotaan vielä, minkälainen kierros saadaan tähän aikaa vielä, että vähän ekassa mutkassa ja renkat spinnaa liikaa, mutta näyttää siltä, että Mercedes tulee voittamaan kauden ensimmäisen kilpailun. Kumpi se neistä on? Lewis Hamilton voittaa kauden ensimmäisen kilpailun. Erittäin iso juttu. Lewis Hamilton, onko tehnyt paluun? Viime kaudella Mercedes näytti jo loppukaudesta hyvää vauhtia, mutta voiko se nyt olla, että ne jatkaa sitä hyvää vauhtia sitten tässä kuitenkin sitten vielä, tai jatkavat sitä hyvää vauhtia. Katsotaan, jos se heti pääsee kauden alusta lähtien taistelemaan mestaruudesta ja haastamaan Ferraria ja Leclerciä mestaruustaistelusta. Meidän kilpailu on ollut todella heikko, että ei mitään mahdollisuuksia ollut AI:ta vastaan. Oikeastaan miten me nämä sijoituksessa saatiin nyt, niin meidän hyvän lähdön ja Vettelin tekninen ongelma, Albonin tekninen ongelma, ja siinäpä ne oikeastaan oli, miten me saatiin meidän sijoitukset tässä kilpailussa, mutta toivottavasti Arabiassa pystyttäisiin sitten vähän paremmin suoriutumaan. En tiedä, sen nähdään siellä sitten. Me myös nähdään, nyt huomataan se, että meillä alkaa bensakin loppumaan tässä autosta, että ei enää saa Albonkin meidät kiinni, mutta se ei haittaa. Me tullaan maaliin sijalla 15. Charles Leclerc on päivän kuljettaja. En ymmärrä minkä takia, että hänhän lähti toisena. En tiedä, monen tästä tuli maaliin, mutta Mercedes saa tuplavoiton. Onko ensimmäistä kertaa tässä kaderissa, että Mercedes saa tuplavoiton? En ole ihan varma, mutta se on Mercedes, Lewis Hamilton, George Russell ja Carlos Sainz, top 3 Bahrainissa. Anteeksi, Leclerc lähti paalulta, mutta kilpailun top 10 on siis Hamilton, Russell, Sainz, Norris, Verstappen, Ricardo, Alonso, Leclerc, Bottas ja Gasly. Dan Ticktum saa uran ensimmäisessä kilpailussaan sijaan 11. Oli alle sekunnin päässä ensimmäisestä pistesijasta, mutta ei tällä kertaa pystynyt siihen. Theo Purcher otti varmaan uransa parhaimman kilpailun tässä. Meidän autolla hän ei tainnut kertaakaan olla top 15, jos ei kukaan DNF-nyt. Mutta me ollaan sitten siellä 15, ja meidän tallikaveri Mick Schumacher, sija 20. Hänellä oli aika siinä kilpailussa, niin oli etusiipi mennyt rikki, niin joutui käymään varikolla, ja sen jälkeen sitten hänen vauhti on ollut oli todella heikkoa. Joutui käymään jopa 2 kertaa varikolla. Construction standingit näyttää täältä. Mercedes otti täydet pisteet. Heillä on nyt 24 pisteen johto McLareniin. Ferrari on kolmantena. Ja pisteitä ei ole vielä Haasilla, Williamsilla, Aston Martinilla ja meillä. Joten erittäin mielenkiintoinen kausi tästä on varmasti jälleen kerran tulossa. Toivottavasti meidänkin osalta saadaan nyt hyviä päivityksiä, niin päästään oikeasti haastamaan muut tallit tässä. Ja yritetään päästä sinne top 6, mikä siinä meidän haasteena olikin tällä kaudella, jotta näin. Jos tykkäsit videosta, pistäkää videolle tykkästä, arvostaisi erittäin paljon. Jos olette uusia, tilatkaa kanavaa, niin ette jää paitsi ollenkaan tästä My Team Season 2 videoista, joten kiitos kaikille, kun katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavan streamin kautta videon parissa. Heipä hei!